Minun nimeni on Mikko Ervaara, olen farmakologia- ja lääkekehityksen professori. Farmakologiahan tarkoittaa lääkeaineoppia, eli siinä tutkitaan lääkkeiden vaiheita ja vaikutuksia elimistössä. Lisäksi tärkeä osa farmakologista tutkimusta on myös uusien lääkekohdemolekyylien etsiminen. Esitelmässäni keskityn neurologisten aivosairauksien lääkekehityksen haasteisiin. Yksi meidän yhteiskuntamme suurista haasteista tulee olemaan ikääntyvä väestö. Maapallolla meillä on tällä hetkellä noin miljardi yli 60-vuotiasta. Vuonna 2050, jolloin minä tulen olemaan 75-vuotias, maapallolla on jo 2 kertaa enemmän yli 60-vuotiaita ja siitä 50 vuoden päästä 3 kertaa enemmän. Tällä hetkellä ikä on suurin riskitekijä moneen aivosairauteen, kuten Parkinsonin tautiin, Alzheimerin tautiin tai aivoinfarktiin. Neurologiset sairaudet ovat suurin elämänlaatua vähentävä tekijä ja toiseksi yleisin kuolinsyy. Tässä vasemmalla näette aivoinfarktin ilmaantuvuuden 100 000 asukasta kohti, ja tämä on kuvattu iän suhteen. Ja niin kuin näette, määrä kasvaa iän mukana. Kun katsotaan oikealla olevaa kuvaa, nähdään, että punaisella käyrällä kuvataan, kuinka moni kuolee aivoinfarktiin, ja tämä käyrä on saatu hidastumaan. Sen sijaan sininen käyrä, joka kuvaa sitä, kuinka monella on aivoinfarktin aiheuttamia haittoja elämänlaadussa, kasvaa voimakkaasti 60 ikävuoden jälkeen. Kun katsotaan neurologisten aivosairauksien suhteellisia osuuksia, nähdään, että aivoinfarktit ovat suurin ryhmä. Toiseksi yleisin on Alzheimerin tauti ja muut dementiat, ja kolmantena tulee Parkinsonin tauti. Meidän ensimmäinen ongelma on tällä hetkellä se, että meillä on neurologisiin sairauksiin ainoastaan oireenmukaista hoitoa. Meillä ei ole taudin kulkuun vaikuttavia lääkehoitoja. Toisena ongelmana on, että lääkekehitysprojekteja moniin aivojen neurologisiin sairauksiin on ollut satoja, ja lähes kaikki niistä ovat epäonnistuneet. Tämän seurauksena lääketeollisuus on vähentänyt merkittävästi tutkimusta kokeellisen neurologian alalla. Mitä sitten voimme tehdä tämän ongelman ratkaisemiseksi? Ensimmäisenä ratkaisuna nostaisin esiin biologisten ilmiöiden oppimisen. Monia näitä neurologisia aivosairauksia ei esiinny eläimillä luonnossa. Nämä ovat ihmisen sairauksia. Kun katsotaan aivojen rakennetta, voidaan todeta, että aivot ovat hyvin monimutkainen elin. Se vaatii paljon energiaa ja sen solut ovat hyvin erilaisia kehomme muista soluista. Tässä kuvassa on esitetty aivojen nikrostriataalinen dopaminerginen hermorata, joka alkaa mustatumakkeesta ja päättyy tänne aivojuovioon. Parkinsonin taudissa erityisesti nämä dopaminergiset solut kuolevat. Vaikka rotan aivot ovat hyvin pienet, on niitä tutkimalla opittu paljon aivojen monimuotoisuudesta. Tässä kuvassa näette yhden rotan aivon nikrostriataalisen radan hermosolun. Ja näette, kuinka monimutkainen yhden hermosolun rakenne voi olla. Ihmisellä tällaisen hermosolun rakenne vaatii paljon solun koneistolta, jotta se voi toimia vuosikymmenien ajan. Vaikka malliorganismeista onkin opittu paljon, tarvitsemme myös tietoja lajien välisistä eroista ja erityisesti ihmisen solujen toiminnasta. Toisaalta puolet aivojen soluista on muita kuin hermosoluja. Näitä soluja ovat esimerkiksi erilaiset gliasolut. Näiden solujen perusbiologia tunnetaan edelleen hyvin huonosti. Voisikin kysyä, että miten me voimme yrittää ymmärtää aivojen toimintaa, jos me emme ymmärrä edes sen peruskomponentteja. Biologisten ilmiöiden lisäksi voimme yrittää kehittää akateemista tutkimusta ja julkaisukäytänteitä. Meidän pitäisi tukea vankkoja, puolueettomia ja satunnaistettuja kokeita, laskea vaikutuskoot ja tehdä tehoanalyysit. Meidän pitäisi kehittää akateemista koulutusta edelleen laadukkaammaksi ja tutkimuslähtöisemmäksi. Opiskelijoiden pitäisi päästä mukaan matalalla kynnyksellä tutkimuksen pariin. Meidän pitäisi omaksua nopeasti uusia teknologioita ja erityisesti olla mukana kehittämässä uusia. Viimeisenä meidän pitäisi ennen kaikkea tukea uusiin hypoteeseihin perustuvaa tutkimusta. Minun ryhmäni tutkimuksen kohde on ollut erityisesti molekyyleissä, jotka vaikuttavat proteiinien laskostumiseen. Tiedämme hyvin, että proteiinien laskostumiskapasiteetti vähenee iän mukana.
Monissa aivosairauksissa kertyy proteiiniplakkeja aivoihin. Tässä kuvassa näette aivoissa olevan levyn kappaleen, plakin, joka kehittyy aivoissa erityisesti Parkinsonin taudissa. Tiedetään, että näiden plakkien määrä lisääntyy Parkinsonin taudin potilaan aivoissa ajan kuluessa. Me olemme tutkineet tätä ilmiötä dopaminergisellä hermosoluilla maljalla. Kokeen jälkeen olemme skannanneet soluviljelylevyt ja tehneet niistä erilaisia analyysejä. Olemme havainneet, että hermosolujen kasvutekijä GDNF vähentää noin puolella näitä levyn kappaleen kaltaisia rakenteita soluissa. Ja tämän tuloksen merkitys on siinä, että nyt meillä on hyvä alusta tutkia tätä ilmiötä tarkemmin. Solussa proteiinin laskostumiskyky vähenee iän myötä myös solulimakalvoston sisällä. Solulimakalvoston onkaloissa proteiinit valmistellaan kestämään solun ulkoista tilaa. Tässä näette, että hermosolussa solulimakalvosto kattaa lähes koko hermosolun rangan. Solulimakalvon proteiinien laskostumiskapasiteetti väheneminen on osoitettu heikkenevän iän mukaan monilla eläin- ja hyönteislajeilla. Haasteelliseksi solulimakalvoston tutkimisen hermosolun eri osasta tekee se, että nämä ovat rakenteeltaan hyvin ohuita ja pieniä. Kuten tästä kuvasta näette, vihreällä värillä kuvattuna solulimakalvosto hermosolun aksonissa. Tästä syystä olemme kehittäneet erilaisia geneettisiä reporterijärjestelmiä solulimakalvoston proteiinien tutkimiseen. Tässä olemme liittäneet fluoresoivan proteiinin yhteen näistä solulimakalvoston proteiineista ja tutkimuksessa löysimme proteiinille reseptorin, joka pitää sen solun sisäisenä proteiinina. Vastaavaa menetelmää käyttäen on löydetty joukko proteiineja, jotka reagoivat samalla tavalla solulimakalvoston kalsiumin vähenemiselle ja solusta ulos tulemiselle. Olemme käyttäneet geenisaksia, tehneet lukuisia uusia reporterisoluja, jotta voimme tutkia näiden proteiinien toimintaa elävissä soluissa. Muuntelemalla solujen genomia maljalla, aiheuttamalla niihin proteiinien laskostumisen häiriöitä, voimme yrittää etsiä pienimolekyylisiä yhdisteitä ja uusia kohdemolekyylejä ja tutkia proteiinien kinetiikkaa ja aktiivisuutta eri aikapisteissä. Tällä tavalla meillä olisi mahdollisuus päästä tilanteeseen, jossa mitattavat ilmiöt ovat vastaavia prekliinisessä tutkimuksessa kuin kliinisessä tutkimuksessa. Uusien kvantitatiivisten mittareiden kehittäminen tulee olemaan tärkeä osa uusien lääkkeiden kehitystyötä neurologisiin sairauksiin.